Tähti taivas. Nyt. Hyvää kevään kynnystä kaikille kuuntelijoille. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt podcast, jossa me paneudutaan alkavan kuukauden taivaan tapahtumiin. Asiantuntijana toimii professori emeritus Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen. Ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. No niin, Markku, hei, mitenkäs on alkuvuoden taivaan katselut menneet? Sä oot vähän avautunut siitä tälleen äänitysten ulkopuolella, kerros nyt kaikille. <tuh> Joo, tämä on aika merkillinen aika ollut, koska, no tietysti oikeastaan niin kuin luonnollista on, että pilviä on paljon ja pilvisyyttä paljon, mutta sitten tässä oli selkeitä jaksoja. Ja toki oli kova pakkanenkin välillä, mutta tässä helmikuun puolella olisi ihan, ihan semmoista kivaa havaintokeliä paitsi Etelä-Suomessa. Eli näytti siltä, että kun pilvisyyttä katsoi, niin koko, lähes koko muu Suomi oli selkeä. Ja sitten tässä, tänne Helsingin päälle oli parkkeerannut aina illalla tämmöinen pilvilautta, joka sitten kiusasi siinä. Ja parhaimmillaan suunnilleen niin, että kun Helsingin vantaan lentoasemalla näytti, että siellä on selkeitä, niin tässä muutama kilometri etelään niin oli pilvessä. Että tämmöistä tässä on, on ollut. Ja tämä oli tietysti siinä mielessä... Itse oikeastaan kun hankin tuossa pienen valokuvauskaukoputkin ja arvelin, että tuossa takapihalla voi kuvata, niin no eikö vaan. on sieltä pari kertaa päässyt ulkoiluttamaan, mutta ei oikein vielä niin kuin kunnolla testaamaan. Mutta toiveissa on nyt, kun kevät lähestyy ja yleensä kevään tullen, niin myös nämä havaintokelit paranee. Että eiköhän tässä ennen pitkään päästä. Mä oon itse kiinnittänyt huomiota tähän revontulien puuttumiseen tietysti niitä nyt on välillä ollut ja pohjoisessa tietysti enemmänkin kuten aina, mutta se, että me eletään nyt tällaista auringon maksimin vähän niin kuin huippukautta, että tässä nyt periaatteessa pitäisi olla sellaiset että tosi huippurevon tuli meiningit ja tietysti sitten vielä kun se auringon aktiivisuus vielä kääntyy vähän niin kuin laskuun, niin siinä vaiheessa erityisesti, että siihen nyt on tässä vielä aikaa, mutta silti mä oon ihmetellyt, että ei ole kauheasti ollut revontulia ja sitten välillä on tietysti purkauksetkin mennyt ohi, mutta ilmeisesti on ollut auringonpilkkuja, joiden aivastukset näitä revontulia meille tuovat, niin, niin, tota, on ollut sellaisia magneettikenttiä siellä auringonpilkuissa, että ei ole sitten oikein lähtenyt niitä purkauksia sieltä myöskään ja sitten vaatimus että näköjään tällainenkin on sitten mahdollista. Ihan samaan asian tosiaan tuossa Itsekin kiinnittänyt huomiota, kun aina taivaanvahdista seuraa sitten näitä, mitä ja minkä näköisiä havaintoja on, niin tosiaan revontulia, kyllähän siellä on aika usein revontulihavaintoja. Ne on vähän tämmöisiä ei mitenkään kovin näyttäviä, että siellä on pientä aktiivisuutta on, mutta tosiaan, tosiaan semmoisia ihan Etelä-Suomessa saakka näkyviä komeita, niin kyllä se aika vähissä on tämän, tämän vuoden aikana ollut. Joo, jotenkin yllättävää. No mutta... Joka tapauksessa me ollaan nyt maaliskuussa tai aivan juuri menossa sinne ja nythän me ollaan, me koetaan kevätpäivän tasaus, joka sekin liittyy vähän revontuliin, puhutaan siitä vähän myöhemmin, mutta valon määrä kasvaa nyt kaikkein nopeimmin. Eli, eli nyt on niin kuin päivä pitenee ihan hurjaa vauhtia. Mistä se johtuu? Oikeastaan tämä ihan tästä sanoisiko hienosti, havaintogeometriasta. geometriasta mm. Eli nyt tässä nimenomaan tämän kevään, tasauksen aikaan, niin tuo eh, maan asento on sellainen, että tämä auringon liikkuminen tai auringon näkyminen tuossa pitkin ekliptikaa, niin se näyttää muuttuvan kaikkein nopeimmin, eli tämä kulma, missä aurinko nousee ja laskee, on kaikkein jyrkimmillään, mitä Suomesta voi nähdä. Eli keskitalvella tai keskikesällä, niin ne se, se on paljon loivempi ja sen takia tosiaan tämä pienetkin muutokset, niin ne rupeaa näkymään sitten tuossa illalla ja aamulla auringon nousua laskua joissa aika reippaasti, että tässä tosiaan sitten kun vielä nämä kelit yleensä paranee kevättä kohti, että on selkeämpiä säitä, niin se tuntuu entistä enemmän. Että kyllä tämän todella huomaa, että nyt alkaa lähestyä tämä ja ollaan, ollaan kohta tässä kevätpäivän tasauksen tienoilla, jolloin yö ja päivä on sitten yhtä pitkät ja kaikkialla maapallolla, niin ollaan tasavertaisia. Eikö on niin, että tämmöinen tähtitieteellisen määritelmän mukaan kevät alkaa kevätpäivän tasauksesta? Näin ne väittää. Nämä väittävät. Se on aika, aika strikti. Siinä ei katsota mitään lämpötiloja tai joku tehoisan lämpösumman kertymistä tai mitään muuta, vaan ihan vaan silleen, että siinä kohtaa sitten alkaa kevät. Pisteen. Joo, tämä on, voi suoraan allakasta katsoa, ei tarvitse miettiä mitään säitä, että näin se menee. Ja tosiaan kevätpäivän tasaus on nyt siis 20. päivä maaliskuuta ja tästä vielä äkkiä vilkasen sen, että mikä aika se on kello 5.06 aamulla Suomen aikaa, silloin juuri aurinko, jos me katsotaan maapalloa tälleen avaruudesta, niin aurinko porottaa aivan kohti suoraan maapallon kylkeen, eli tuohon päivän tasaajalle. Ja siitä sitten, kun me lähdetään kohti pohjoisen pallonpuoliskon kevättä liikkumaan, niin sitten se auringon porotuspiste ikään kuin hiissautuu pikkuhiljaa pohjoista kohti. Ja, ja näin meillä sitten aurinko nousee taivaalla yhä korkeammalle ja alkaa sitten lämmittääkin enemmän. Mutta onko nyt siis sillä lailla, että yötaivaan tarkkailut on siis loppumassa, koska yöt lyhenee nyt kauhean nopeasti? Vieläkö ehtii apajille? Vielä ehtii vallan mainiosti oikeastaan. Maaliskuu on melkein, voisi sanoa, parhainta aikaa tässä, jos ajatellaan tätä talvikautta, niin yötä on kuitenkin vielä ihan riittävästi siellä. Toki tietysti ilta pimenee myöhemmin ja myöhemmin, mutta kuitenkin Yötä riittää vielä ja säät ei ole yhtä kamalia ja kylmiä ainakaan kuin joskus tammikuulla, että siinä mielessä tämä maaliskuun on erinomainen aika. Ja sitten tietysti kun mennään huhtikuun puolelle, sitten tosiaan yöt alkaa jo ihan kunnolla lyhentyä, että sieltä löytyy enää sitten sydämenä ja varsinkin Etelä-Suomesta löytyy enää pimeää, mutta otetaan tämä maaliskuun haltuun ja yritetään nyt sitten korvata kaikki nämä menneet viikot ja kuukaudet, jolloin Olemme kärvistelleet täällä pilvien alla. Se on oikein. Maaliskuussa ei nukuta ollenkaan. <tota, kuun alussa tosiaan nyt siis utsioilla on vielä päivä lyhyempi kuin Etelässä, mutta tässä kuukauden aikana tapahtuu tämmöinen keikahdus, että se sitten onkin päivä pidempi kuin Etelässä tästä eteenpäin sitten aina tuonne syyspäivän tasaukseen saakka. Ja Muistutuksena vielä, kun tästäkään hullutuksesta ei ole päästy eroon, niin kesäaikaan siirrytään 31.3. ja kelloja siirretään silloin tunti eteenpäin. Vievät meiltä tunnin yöstä. Kiusallista. Mutta kun nyt on puhut, hehkutettu tätä, että miten ai että maaliskuussa onkin niin hyvä katsella yö, yötaivasta, niin, niin katsotaanpas nyt sitten sitä, että millainen se maaliskuun tähtitaivas on. Kevään tähdistöjä voi tarkkailla jo kevään tähdistöjä, mutta myös talven tähdistöjä. Eli siinä vaiheessa, kun ilta määrtyy ja ilta pimeenee, niin kyllä se orion vielä siellä etelässä tai alkaa pikkuhiljaa sitten painua tuonne lounaan suuntaan. Orion näkyy siellä ihan kivasti. Kaikki nämä talven tähdistöt vielä siellä ihan, ihan hyvin, mutta sitten tosiaan kun pikkasen sitä iltaa eletään pitemmälle, niin sieltähän rupeaa idän suunnalta tulemaan leijonaan tämmöinen hieno tähtikuvio. Sehän on vähän tämmöinen niin kuin peilikuva kysymysmerkistä tämä leijonan reuna siinä. Ja sieltä sitten myöhemmin tulee karhunvartija Arkturusta Neitsyön tähdistö, joka sitten on taas tämmöinen ihan tyypillinen loppukevään tähti, tähtikuvia, mikä sitten näkyy tuolla yöllä, kun viimeisiä öitä vietetään. Että nämä oikeastaan voi sanoa, että siinä mielessä tämä on ihan mielenkiintoinen tämä maaliskuun tähtitaivassa, koska sieltä löytyy sitten sekä talvea että kevättä. Ja vielä tosiaan voi bongata sieltä Seulasten tähtijoukon, joka on tämmöinen meillä tämmöinen, tämmöinen taivaan tärppi nyt tässä on ollut keväällä kouluille, mutta muillekin tietysti, niin se on siellä vielä iltasella nähtävissä, eikö näin ole? Kyllä sen ehtii vielä vallon mainiosti tässä nähdä. Tosi sitten myöhemmin illalla sehän, illalla sehän painuu tonne jo Lännän suuntaan, mutta siinä vaiheessa, kun pimeenee ja varsinkin tässä vielä maaliskuun alkupuolella vallan mainiosti näkyy siellä. Ja sitten tietysti yksi toinen tärppi, mikä voisi muistuttaa kanssa, että monille tuttu otava. Se vaatii nyt sitten oikein tämmöistä joustavaa niskaa ja katsetta ylöspäin. Nimittäin otavahan löytyy tuolta melkein suoraan pään päältä illalla, varsinkin illalla myöhemmin se on ihan siellä korkealla, että sieltä sitten sitä yrittää seurata ja tiirata, niin kyllä se sieltä sekin löytyy. Käydään kohta katsomaan tarkemmin aurinkokunnan kohteita, mutta mä että puhutaan ensin vielä vähän tällaisesta asiasta kuin eläinratavalo, joka on parhaiten näkyvissä näin kevät-talvella, mutta, mutta minkä takia ja mistä tässä ilmiössä ylipäätään on kyse ja tietysti vielä sekin, että miten sitä sitten voisi havaita? Joo, tämä on mielenkiintoinen aihe. Nimittäin muistelen aikanaan, kun joskus vuosikymmeniä sitten viime vuosituhannen puolella rupesin harrastamaan tähtitiedettä ja kerrottiin tämmöisestä ihmeellisestä ilmiöstä, kun elärata valo, jota Suomesta ei näe. Ja nyt kun katsoo tuolta taivaan niin eihän sinne me kun vähän aikaa tässä aina joku on, tuota, on, on nähnyt tai on kuvannut sitä. Ja tämä johtuu ihan, voisi sanoa melkein tekniikan kehityksestä, mutta toisaalta myös siitä, että tieto, miten sitä voidaan havaita, niin on lisääntynyt. Eli valo on tämmöinen aurinko, no se syntyy siinä, että tuolla aurinkokunnan planeettojen ratatasossa, mm. jon, eli ekliptikalla, niin siellä on pölyä, pienhiukkasia kaikkea, jotka heijastaa auringonvaloa. Ja tämä heijastunut auringonvalo, se näkyy oikeastaan ainoa, milloin se näkyy täältä maasta katsottuna, on tuossa auringonlaskun jälkeen tai juuri auringon, auringon, nousu silloin kun on vielä pimeätä. Ja se on semmoinen e, horisontista nouseva semmoinen kolmionmuotoinen kapea kajo, joka on todella himmeä niin, että täytyy olla täysin, täysin, pimeä, että sitä voisi siis kuvitella näkevänsä. Ja Suomesta kyllä se aika haasteellista on paljain silmin nähdä. Mutta valokuvaamalla kyllä, että kun pannan kamera jalustalle ja otetaan aikavalotuksella, lyhyellä aikavalotuksella, herkällä asetuksella kuvia, niin se näkyy sieltä. Ja näitä kuvia kyllä esimerkiksi taivaanvahdista aika useinkin näkee. Ja sitten tietysti, jos menee tuonne eteläisemmille leveysasteille ihan tropiikkiin saakka, niin siellähän se on niin kirkas sitten hyvissä olosuhteissa, että se näkyy oikein helpostikin paljaan silmin, että siinä ei ole ongelma. Mutta tämä Suomessa on vähän haasteellista, mutta täytyy sanoa, että aika hyvin nämä nyky nykyhavaitsijat ja nykyharrastajat, niin kyllä näitä näkee. Tässä on kaikille hyvä tilaisuus innostua pölystä. Sitä ei heti tule mieleen, että se olisi jotenkin riemastuttava asia. Mä muistan silloin, kun mä opiskelin tähtitiedettä ja siellä oli sitten tähtitieteen laitoksella oli, oli, <laughs> oli tyyppejä, jotka tutki muun muassa sitä, miten tuolla tähtien välisessä avaruudessa pölyhiukkaset pyörivät. Ja, ja silloin se <laughs> tuntui jotenkin aivan uskomattomalta. Olin siinä vaiheessa vielä opintojen alkuvaiheessa, enkä tajunnut, miten hieno asia pöly ja sen pyöriminen voi olla, mutta tota, kyllä vähän naurattaa sillä lailla. Että se on siis tähtien synnyssä, se on kyllä ihan oleellista, että missä on pölyä ja kuinka paljon, mutta on se silti vähän erikoista. Joo, toki kyllä sitten nämä pölypallerot tuolla sängyn alla, niistä ei välttämättä planeettoja kehity, mutta ja mä oon ajatellut, Sitten että jos odottaa vaan riittävän pitkään, niin kyllä riittävän sinne. pitkään, että ne joo, kasaantuvat ja kasvavat siellä. Mutta tosiaan tästä Elärä tavallosta vielä, että tämä on nimenomaan juuri tämä maaliskuu on se paras aika katsoa. Eli juuri tämän kevätpäivän tasauksen tienoilla, niin, niin kuin tuossa äsken puhuttiin niin jo, että minkä takia nämä päivät, päivän pituus muuttuu, niin nopeasti juuri se, että kun tämä ekliptika on jyrkimmillään Suomesta nähtynyt niin tuon horisonttiin nähden, niin tämä sama asia pätee myös tähän elärataan valoon, että juuri nämä keväiset illat on semmoisia, jolloin sitten sitä voi nähdä ja toinen aika, jolloin voi yrittää katsoa on sitten syksyn aamut, mutta siellä yleensä syksyllä sitten se keli on huonompi, että ehkä tämä maalisku on juuri se, se aika, jolloin kannattaa todella sitä elärataan valoa lähteä kyttämään tuonne vaikka meren rannalle. Hyvä. Lähdetään sitten liikkumaan tosiaan vähän tästä Aurinkokuntaa katselemaan aloitetaan tuosta ihan läheltä eli kuusta. Keväthän on nyt siis parasta aikaa kuun kasvavan vaiheen tarkkailuun. Miksi ja mikä ihme on tämä kuun kasvava vaihe, mistä on kyse? Eli ensimmäinen neljännes käytännössä ja, ja sitten se pätkä siitä vielä sinne aikaisempaan, eli uudesta kuusta tähän ensimmäiseen neljännekseen. Niin Eli ensimmäiseen puolikuuhun. Ensimmäiseen puolikuuhun. Ja tosiaan tämä kuun näkyminen, sehän riippuu siitä, missä kohtaa se on radallaan. Ja sitten taas tämä kuun vaihe riippuu vuoden ajasta. Eli jos muistellaan, että nyt keskitalvella niin täysikuu näkyy komeasti ja korkealla. Ja taas sitten keskikesällä niin näkyy matalalla kiiluu tuolla taivaanrannassa. Ja sitten aina jos me tullaan tähän kevääseen, niin nyt oikeastaan tämä kasvava kuu näkyy sitten siellä samassa, missä keskitalvella näkyy täysikuu. Ja toisaalta sitten, kun mennään tuonne kesää kohti, niin sitten, sitten se ei enää niin hyvin sieltä näykkään. että tämä on juuri tämä, voi sanoa maaliskuu on sitä, ja ehkä vielä huhtikuukin voi sanoa, on juuri sitä aikaa, että tätä kuun sirppiä, kun se sieltä alkaa uudesta kuusta kasvaa, niin se on paras hetki sitten katsoa ja yrittää etsiä sitä kapeaa sirppiä. Ja tosiaan sitten tämä tämmöinen kuun, niin se näkyy hienosti ja korkealla tuolla taivaalla. Mä ajattelin, että jos nyt ihan tässä vielä vääntäisi vähän rautalankaa, niin, niin uusi kuu, sillähän me todella tarkoitetaan sitä tilannetta, missä kuu on tuolla auringon suunnalla meidän taivaalla. Ja siitä, kun se sitten pikkuhiljaa, koska kuuhan kiertää maapalloa, kuten toivottavasti kaikki muistamme, niin siitä sitten se ensin alkaa näkyä iltataivaalla semmoisena kaposena sirppinä, joka siitä kasvaa. Sitten tulee se, kuten niin kuin mä äsken sanoin, ensimmäinen puolikuu, ensimmäinen neljännes, eli se kuun puolisko osoittaa auringon suuntaan siinä, kuten oikein onkin, koska aurinkohan sitä kuuta siellä valaisee ja siksi se meille näkyy ja sitten pikkuhiljaa kuu siitä kasvaa, siitä tulee täysikuu, joka on sitten taivaalla vastakkaisessa suunnassa kuin mitä aurinko on. Ja aurinko pääsee valaisemaan koko kuun pintaa. Ja sitten kuu, kun jatkaa maapallon kiertämistä, niin tulee se toinen puolikuu, eli viimeinen neljännes. Eli ollaan nyt jo aamu taivaalla sitten suunnilleen. Tietysti kyllähän se siellä nyt muuhunkin aikaan näkyy, mutta tota noin, niin Aamutaivasta kohti mennään, että nähdään niitä kaposia kuunsirppejä, jotka on sitten viimeinen asia, mitä kuusta nähdään ennen kuin ollaan taas sitten uudessa kuussa ja kuu on sinne takaisin auringon suunnalla ja näin on tapahtunut yksi kuun kierto maapallon ympäri. Eli toisin sanoen siis nämä iltaiset kuunsirpit näkyy sitten korkealla näin maaliskuussa. Ja syy, minkä takia me ei sitten mainostetaan tätä kaposta kuun sirppiä sieltä aamutaivalta, eli tätä viimeistä vaihetta ennen uutta kuuta, niin on juuri se, että sehän kiiluu siellä hyvin hyvin matalalla taivaanrannassa, eli siellä, missä sitten tullaan keskikesänä, missä näkyy täysikuu, niin eipä me sitä kauheasti sieltä nähdä. Eli tuossa uuden täyden kuun jälkeen, niin se kuun korkeustulo taivaalla alkaa pienentyä ja pienentyä, että eiköhän me sitten taas ensi kesän mennessä niin odotella sitä täysiä kuita sieltä alhaalta. Aivan. Ja tässä tosiaan nyt siis maaliskuussa uuden kuun hetki on, tapahtuu 10. päivä maaliskuuta ja siitä sitten No jos tarkka silmäsimmät 11. päivän iltana, mutta sitten 12. ja 13. päivä, niin ainakin niin, jos vaan on selkeää, niin siellä sitten iltasella auringonlaskun jälkeen voi sitten tämmöisen kapean nätin kuun sirpin bongata. Ja heille, joita täysikuu sitten taas kiinnostaa, niin se olisi sitten 25.3. Hyvä. Kuusta puheen ollen tässä tapahtuu tämmöinen puolivarjo pimennys silloin 25.3. eli täysikuun aikaan, kuten oikein onkin, mutta tästä nyt ei kannata riemastua siinä mielessä, että se ei näy Suomessa. Tietysti koska se on puolivarjo pimennys, niin me ei menetetä paljoa, koska kuu aivan hitusen vaan himmenee tällaisien pimennysten aikana, että seuraava kuun pimennys, mikä näkyy Suomesta, sään niin salliessa on sitten 18. päivä syyskuuta ja siitä sitten lisää tuonnempana. Meille esitettiin tämmöinen Kuuntelija toive että haluttaisiin tietää lisää ekliptikan tapahtumista ja jos mä tulkitsin oikein, niin tässä oli tällaista turhautumista siitä, että, että helmikuussa ei Jupiterin lisäksi muita paljon silmin näkyviä planeettoja ollut taivaalla ja ekliptikasta vähän puhuttiinkin jo pölyn muodossa tuossa eläinratavalon kohdalla, mutta, mutta jos nyt puhutaan näistä planeetoista, niin nythän tosiaan on ollut hyvin, hyvin laiha tämä planeetta kevät meillä. Eli mistä se nyt siis johtuu, että välillä planeettoja näkyy taivaalla enemmän ja välillä vähemmän? Niin, ja no eihän tässä oikeastaan mitään hätää ole, koska huhtikuussa ja toukokuussa näkyy vielä huonommin oikeastaan, ne yhtään planeetta ole näkyvissä. Ja yötkin vaalenee, että nyt sitten tämä Jupiter nousee arvon arvaamattomaan, mutta toki syksyllä sitten taas tilanne on jo parempi. Eli tämä johtuu ihan siitä, että kun me kierrämme aurinkoa, sekä maa että nämä planeetat, niin näiden kiertoajat on erilaisia. Eli Merkurius ja Venus, jotka kiertää aurinkoa lähempänä, kun maan niiden kiertoaika on lyhyempi. Ja sitten taas nämä niin sanotut ulkoplaneetat, eli Marsista ulospäin, mitkä kiertää aurinkoa Maradan ulkopuolella, niin ne liikkuu ja kiertää sitä hitaammin kauemmin, mitä kauempana ne ovat. Eli jos maan kiertoaika on yksi vuosi, Marsilla se on noin vuosia 10 kuukautta vähän alle ja Saturnuksena lähes 30 vuotta kierto auringon ympäri. No nyt tietysti me nähdään se planeetta parhaiten silloin, kun se on mahdollisimman kaukana auringosta. Ja silloin, jos se on auringon suunnalla, niin silloin me sitä ei nähdä. Ja nyt tietysti, kun nämä kiertojat on hyvin erilaisia ja eivät sillä tavalla yhteismitallisia, että joka vuosi nähtäisiin samalla tavalla, niin tämä vaihtelee vuodesta toiseen. Ja välillä on sitten tosiaan sellaisia vuosia, niin kuin nyt sattuu tämä kevätkausi olemaan, että oikeastaan kaikki planeetat on siellä vähän niin kuin auringon suunnalla tai sillä tavalla huonosti, sijoittuneena, että eipä niitä juuri näe. Ja sitten taas kun mennään aikaa eteenpäin, niin jossain vaiheessa tulee sellainen planeettabongaus yö, että kaikki planeetat voi nähdä yhden yön aikana, ei toki tietysti yhtä aikaa, mutta toiset voi nähdä, toisia, toisia näkyy iltayöstä, toisia ehkä aamuyöstä, mutta sitten taas on juuri tämmöinen niin kuin hyvä planeettahetki, että ne näkyy ja nämä vaihtelee kuukausittain, kuukaudesta toiseen, vuodesta toiseen, ne etukäteen pystytään laskemaan vaikka tuhat vuotta eteenpäin, mutta näin se, näin se luonto on rakentunut. Hmm. Et välillä täytyy nähdä vähän planeettoja, että sitten voisi taas nähdä paljon planeettoja. Et tietysti jos me kaikki planeetat kiertäisi samalla nopeudella ja me liikuttaisiin tämä lauringon ympäri jossain klimpissä, niin sitten meillä tietysti se planeetta tilannekaan ei myöskään muuttuisi, että siellä olisi joka joka yö sitten Jupiter olisi tietyssä suunnassa ja Saturnus tietyssä suunnassa. Olisiko sekä nyt siitä jännää, koska sitten puuttuisi ne riemastukset siitä, että nyt näkyykin tosi hyvin taas planeetto. Pitää odottaa, että planeetat käyvät latautumassa siellä auringon suunnalla ja sitten ne taas jaksaa loistaa. Tuo kyllä olisi vasta todella jännää. Me jouduttaisiin pistämään Keplerin rataliikelait ihan uusiksi. Kyllä, mä mietin sitä tässä samalla, että se olisikin, Erikoinen maailma, sellainen sitten, missä näin todella tapahtuisi, mutta että tämän, tällainen epäfysikaalinen tilanne olisi semmoinen ainoa tilanne, missä meillä voisi aina olla sitten planeetat kaikki näkyvissä. Tietysti jos olisi enemmän planeettoja, niin sitten olisi niin kuin mahdollisuuksia siitä, että tietysti silloinkin nekin olisi aina joku siellä, olisi semmoisia kausia, että ne olisi kaikki jossain auringon suunnalla ja sieltä auringon loimotuksesta niitä ei sitten voisi Nähdä, koska olivat päivä taivaan suunnalla sitten. Hyvä. Tai, sitten jo, tai sitten jos maalla olisi yhtä monta kuuta kuin vaikka Jupiterilla. Että siellä sitten sata kirkasta kuuta kiertää maapalloa ja joka yö sitten muutama kymmenen niistä näkyvissä, niin kyllähän sekin aika mielenkiintoinen tilanne olisi. Tästä tuli muuten mieleen muulta ihan hiljattain tässä kysyttiin, että mitä jos maapallolla olisi monta kuuta? Niin, niin mitä sitten, että et vaikuttaisiko se johonkin, ja no tietysti jos ne olisi hyvin massiivisia ne kuut, niin sitten ne varmaan niin kuin, vaikuttaisikin asioihin sillä lailla, että meiltä varmaan lähtisi pyörimisnopeutta vieläkin nopeammin, kuin mitä tällä hetkellä meidän ainokainen kuu vie, mutta ehkä siitä olisi vielä dramaattisemmat seuraukset sitten siitä, että jos meillä ei olisi yhtään kuuta. Joo, ilmeisesti tämä kuu on aika kivasti pystynyt niin kuin vakauttamaan tätä maan, asennon muutoksia vuosimiljardien aikana niin, että nämä täällä on jonkun verran vakaammat olosuhteet kuin olisi ilman sitä kuuta, mutta tietysti jos olisi monta tämmöistä massiivista kuuta, niin ainakin vuorovedet olisi hyvin eksottisia ja voi olla, että sitten meillä olosuhteet todella olisi taas sitten sen verran huonommat, että en tiedä miten, miten meillä olisi käynyt tai olisiko meitä täällä sitten tämmöisessä tilanteessa, että no eiköhän me olla nyt ihan tyytyväisiä tähän meidän yhteen hienoon kuuhun olemme hyvin tyytyväisiä yhteen hienoon kuuhun. Tosiaan Mars-planeetta, sillä on sama, tällä hetkellä samantyyppinen pyörähdysakselin kallistuma kuin maapallolla ja Marsillakin on tästä syystä pohjois- ja eteläalueilla sitten ihan hyvät vuodenajat, mutta koska Marsilla on vain kaksi hyvin pientä kuuta, tai kuten minä tykkään sanoa 16, sellaisia mahdollisesti kaapattuja asteroidia, aika pieniä kimpaleita, niin silläpä onkin sitten sellainen tilanne, että on, on, on laskettu, että Marsin pyörähdysakseli pitkien aikojen kuluessa kallistelee sillä lailla, että välillä se kiertää aurinkoa samaan tyyliin kuin Uranus, eli silleen lähes niin kuin vaakatasossa, eli se pyörähdysakseli on ikään kuin aurinkokunnan tason suuntaisesti ja sitten se taas nousee sieltä sillä lailla, että se on suunnilleen pystysuorassa ja sitten se vaapuu tällä lailla näiden ääriasentojensa välillä ja, ja, olisi aika dramaattista varmaan, jos meillä olisi samanlainen tilanne, niin tosiaan ei välttämättä näin monimutkaista älyllistä elämää ole, olisi päässyt maapallolle muodostumaan ja Marsissahan mestat kuivui ennen kuin sinne mitään kauhean monimutkaista elämää ainakaan ehti kehittyä. No niin, tästä meidän aivan lähtee nyt tälleen niin sivuraiteille, palataan, palataan takaisin nyt. Eli siis ne planeetat, eli mitäs planeettoja nyt maaliskuussa, siis loppujen lopuksi kaiken tämän kauhistelun jälkeen, että miten niitä näkyy niin vähän, niin mikä nyt on se todellinen planeetatilanne tällä hetkellä? Olisi tehnyt mieli sanoa, että Jupiter, mutta kun tuo Merkurius tulee pilaamaan tämän hienon, hienon Jupiter-näkymisen, eli Merkurius on Jupiter. Ja, ja Merkurius on nyt, tietysti se on tämmöinen mielenkiintoinen kohde siinä mielessä, että kun se on aina, kun se piipahtaa tuolla muutaman kerran vuodessa ja näkyy sitten joko ilta- tai aamutaivalla lähellä auringon suuntaisen sen pari viikkoa, mitä se sitten näkyy ennen kuin taas painuu sinne liian lähelle aurinkoon, niin nyt juuri, eli maaliskuun, no joo, taitaa olla muuten ihan tuossa, kevätpäivän tasauksen ympärillä on se paras aika tai heti kevätpäivän tasauksen jälkeen, kun Merkurius näkyy iltataivaalla auringonlaskun jälkeen. Eli tuommoinen vajaa tunti auringonlaskusta, niin se on vielä semmoisen puolen vaaksan korkeudella taivaan rannasta auringonlaskun suunnalle. Ja kyllä se niin kirkas on, että se, sehän näkyy ihan mainiosti paljaan silmissä. Se ongelma on siinä, että se löytää sieltä vaalealta taivaalta. Eli Merkuriusta kannattaa tosiaan tässä maaliskuun loppupuolella, tai sanotaan 20 päivän paikkeilla ja heti siinä muutama päivä sen jälkeen, niin etsiä sieltä läntiseltä taivaalta. Ja Jupiter ilta näkyy vielä oikein komeasti tässä maaliskuussa, mutta kyllä se kevättä kohti meni tässä sitten painuu yhä lähemmästä tauringon suuntaa, mutta vielä ehtii. Eli Jupiter tosiaan ja Jupiterin neljä kirkkainta suurinta kuuta, niin kiikarilla ne näkee pieninä pisteinä sinne Jupiterin vieressä, että jos niitä haluaa katsoa, niin ei tarvitse sen kummempia välineitä. Tosiaan tätä Jupiterin näkymistä kuvastaa hyvin se, että maaliskuun alussa – Jupiterin huippukorkaus on 37 astetta, vaikka tässä nyt ei ihan osaisi ajatellakaan, että mitä se nyt tarkalleen ottaen on, niin muistakaa, pitäkää mielessä 37, koska sitten kuun lopussa, niin se onkin enää 19 astetta, eli se nyt laskee aika vauhdikkaasti tässä No Meillähän on, meillähän on erinomaisen hyvä mitta aina käsissämme, nimittäin käsivarren mitan päästä yhden sent yksi senttimetri on yksi aste ja kun avataan tästä vaaksa auki, eli, eli peukalon kärjen ja toiset laskee etusormen, toisen keskisormen kärkeen, se on noin 20 senttiä. Eli vaaksa on noin käsivarren mitään päästä, kun käsi suoraksi ja katsotaan, niin se on noin 20 astetta. Eli e, tämä 37 astetta on suunnilleen kaksi vaaksaa taivaarannan yläpuolella ja tuo 19 astetta on noin yksi vaaksa taivaarannan yläpuolella. Että näin sitä voidaan helposti mitata. No niin, se on harvinaisen selkeää, ja mä voin kuvitella, että kaikki muutkin teki ihan samaa kuin minä, vaikka mulle vaaksa sinänsä on tuttu, niin taas piti ojentaa käsi suoraksi ja ruveta siinä sitten mittailemaan tätä keittiön seinää. Juu. Tota, no tässä vaiheessahan yleensä on sitten katsottu vähän tällaisia, onko mitään mielenkiintoisia kohtaamisia taivaalla tässä maaliskuun aikana. Joo, siellä. No niin, tämä Jupiter tietysti, jos ei muuten löydy, niin sirppi on 13. päivä siinä aika lähellä Jupiteria ja seulasia sitten siinä seuraavaa yötä myöhemmin. Eli ä, kuu on sellainen, joka sitten aika, aika usein tuota vo, tai jota usein voidaan käyttää sitten tämmöisten vähän hankalaammin löydettävien kohteiden etsimisen. Uranus, joka nyt ei paljaan silmin näy, niin kuu on siinä myös. Uranus on siellä aika lähellä Jupiterin suuntaa. Siitä saa niin käsityksen missä päin taivasta sen, että tällä hetkellä on, niin siinä samoin, samoina öinä, kun kuun lähellä seulasia, niin se on myös siellä uranuksen suunnalla. Tietysti se valasee jo niin paljon, että sitä on tietysti jopa valokuvaamalla sitten vähän hankala sieltä löytää. Mutta että nämä on ehkä, ehkä tämmöinen, voisi sanoa, tässä maaliskuun puolella. Sitten on näitä himmeämpiä tähtijoukkoja, kuten Preseppe eli, tai, tai Seimi, joka on tuossa Kravun tähdistössä, sitä on pikkasen hankala löytää. Tietysti kyllä se, kun tietää, missä se on ihan, ihan pimeä paikka, niin löytää. Ja kuu, on, kuu on tuossa 20 päivän paikkeilla siinä preseppin lähellä, mutta tietysti hankaluutena on se, että vaikka se nyt osoittaa, että tuossa se on, niin ei sitä sen jälkeen paljon silmin näe, kun se kuu on niin lähellä. Että tämmöisiä tässä on nyt ainakin, ainakin näiden tähtijoukkojen kanssa mitä, mitä kuu voi osoittaa. Presepe. Ö, et mainita, että mistä siinä ihan tarkalleen ottaen on kyse, jos ei, jos ei tiedä, mikä on presepe, niin, niin kerropa lyhyesti, että mikä juttu se on. Jaa, Eikö se eikö se ollutkaan yleisesti tunnettu sana? <coughs> Eli se on samantapainen tämmöinen avoin tähtijoukko, kuin mitä on seulaset. Ja oikeastaan voisi melkein, tämä on yksi mun suosikkeja, tämä on melkein, jos katsoo pienellä, tai kiikarilla katsotaan ihan pienellä kaukoputkella, niin se on oikeastaan se on aika hienon näköinen pimeällä taivaalla. on pieni, se ei ole ihan niin sillä tavalla semmoinen e, silmiin pistävän muotoinen kuin esimerkiksi seulaset voi olla, mutta se on kuitenkin siinä, sillä ei mitään kirkkaita tähtiä siinä lähellä. Ja tämä itsekin se näkyy juuri ja juuri nippanatpa paljaan silmiin semmoisena pienenä tuurna, mutta kiikari tai pieni kaukoputki, jos on, niin sillä kannattaa katsoa. Se on, se on, musta, se on hienon näköinen avoin tähtijoukko. Onko se ö, seulasia kauempana vai onko se vähän sillä lailla vanhempi, että siinä on tähdet ehtineet jo levitä vähän niin kuin laajemmalle alueelle kuin mitä seulaset on vielä aivan, aivan kimpussa keskenänsä, niin, niin, minkä takia se näkyy niin paljon huonommin? Joo, en muista ihan tarkkaan näiden ikä, ikien ja ikäsuhteita, mutta kyllä se jonkun verran vanhempi täytyy olla. Siellä se on niin kuin hyvin monet näistä tähtijoukoista, ne pikkuhiljaa sitten hajoaa siellä ja niitä ei, ne ei sillä tavalla ole näyttäviä, niin kuten esimerkiksi seulaset on. Ja tämäkin varmaan tästä vuosimiljardien aikana pikkuhiljaa sitten katoaa, mutta nyt kun kiirettä pitää tässä, niin maaliskuussa voi katsella. Presepe ehtii vielä nähdä maaliskuussa, eli tosiaan kertauksena, jos näistä mitään kuunsirpistä ja Seulasista voi saada ja Jupiterista sitten ihan ehkä mahdollisesti hienoja kuviakin, niin tosiaan kertauksena, eli Kuu ja Jupiter on lähekkään 13. päivä maaliskuuta pian auringonlaskun jälkeen sitten seuraavina öinä se on sitten siinä seulasten huudeilla, eli se ensin lähestyy seulasia ja on sitten mennyt siitä, siitä ohitse, eli jos haluaa tämän tyyppistä valokuvausta harrastaa, tai ihan muuten vaan tietysti paljon silmin naatiskella niistä, niin nyt on siihen sitten mahdollisuus. Mennään vielä katsomaan nyt sitten ilmakehän, ilmakehän ilmiöitä. Eli mitkäs on nyt nämä maaliskuulle tyypilliset ilmakehän valoilmiöt? Revon tässä äsken oli puhetta, että jos niitä tulee, niin tämä on oikeastaan tilastollisesti on se otollisin aika näiden revon tämä kevätpäivän tasauksen tienoilla, eli maaliskuu on yleensä hyvää revontuliaikaa, ja niitä kannattaa aina kun illalla ulos menee, niin katsella tuonne pohjoiselle taivaalle, tai sitten tietysti tilata tuolta ilmatieteen laitoksen revontulisääennusten, ja sieltä tulee hälytys sitten, jos tämmöisiä on aktiivisuutta odotettavissa, ja revontulia odotettavissa, niin sieltä sitten sillä tavalla myös pysyy, paremmin kärryillä, että jos niitä revontulia tulee, mutta tämä on ehkä voisi sanoa juuri se vuoden siinä tavalla, sillä tavalla miellyttävin aika niitä revontulia katsella, että ei ole niin turkaisen kylmä kuin joskus tuolla keskitalvella. Tämä on tosiaan veikeätä siinä mielessä, että revontulia näkyy nyt tilastollisesti kaikkein eniten ja tietysti syyskuun syyspäivän tasauksen aikaan tietysti on toinen tämmöinen huippukausi, mutta että Toisin kuin silloin, niin nyt näkyy taas sitten tällaisia satunnaisia tähdenlentoja näkyy kaikkein vähiten. Ja eikö sekin johdu tästä, niin kuin sanoit, puhuttiin tuossa alussa, havaintogeometriasta, niin tästä geometriasta, eli maapallon asennosta avaruudessa, niin johtuu nämä asiat. Kyllä, aika pitkälti. Ja Nimenomaan juuri nämä vuoden aikaisvaihtelut on siitä. Ja tietysti Revon eh, tulissa, kun näissä tähdenlennoissa on vielä tietysti semmoinenkin vuorokautinen vaihtelu, että aamuyöllä näitä satunnaisia tähdenlentoja näkyy yleensä enemmän kuin iltayöstä johtuen siitä, että aamuyöllä me katsotaan taivaalla siihen suuntaan, mihin, aurin, mihin maa aurinkoa kiertäessään avaruudessa liikkuu. Eli me ikään kuin tullaan sitä niitä kiven siruja vastaan siellä. ja sen takia aamuyöstäkin näitä jonkun verran enemmän näkyy, että tämä tietysti kovin iso tämä ero ole verrattuna siihen, että välillä on näitä tähdenlentoparvia, mitä nyt ei tähän maaliskuuhun sitten tämmöisiä kovin merkillisiä ja isoja osu, mutta kaikkia tämmöisiä sekä vuoden aikaiset että vuorokautisia vaihteluita on ihan kiva miettiä ja seurata, että mistä ne oikein johtuu. Nyt maaliskuussa nähdään vielä viimeiset Helmiäispilvet, jos niitä enää näkyy, niin ne näkyy nyt. Mutta sitten tota vielä halot, haloilmiöt. Tässä on tietysti pitkin talvea, kun on ollut kovia pakkasia, on voitu nähdä tällaisia jääsumuhaloja, eli tällaisia verraten lähellä maanpintaa olevista jääkiteistä aiheutuvia erilaisia haloilmiöitä, joista yksi tämmöinen moderni urbaani muoto ovat keinovalopilarit, joita voi näkyä taajamien yläpuolella hyvinkin värikkäinä pilarimetsinä, mutta nyt sitten näitä yläilmakehässä syntyviä haloja alkaa myöskin tulla sitten näiden seuraksi, koska vielä edelleen voi olla kovia pakkasia, eli mistä halojen, tai näitä yläpilvien halojen määrän lisääntyminen johtuu? Kyllä se ihan, ihan tästä sääolosuhteista nyt keväällä alkaa olla otolliset säät siihen, että meillä on tuon sopivaa yläpilveä siellä ja ennen kaikkea sitten se, kun nämä alapilvet alkaa kadota tuosta ja rupeaa näkymään tuonne myös vähän ylemmälle, ylemmäs taivasta, niin sieltä ne yläpilvistä sitten syntyy. Auringon ympärillä voi olla kehää tai sitten voi olla sivuaurinkoja tai sitten kun äityy oikein hyvin, niin näkyy melkein ympäri taivasta näitä haloa ilmiöitä. Ja tämähän paranee tässä sitten, kun mennään vielä kevättä kohti, että tässä on monena vuonna vietetty tätä halo-huhtikuuta vähän niin kuin on tipaton tammikuun, niin on halollinen huhtikuu. Ja, ja tämä huhtikuu sitten, eiköhän me oteta ensi kuussa, mä luulen, että me hekutetaan näitä haloja vielä lisää siellä sitten, että muistutetaan ihmisiä, että nyt on se aika katsoa sitten haloja. Mutta tosiaan tämä maaliskuu on juuri sitä aikaa, että me aletaan nähdä näitä yhä enemmän ja enemmän näitä yläpilvissä olevia haloja, mutta meillä on vielä oto otolliset olosuhteet, kun sattuu semmoinen pakkaskausi tuossa, niin nähdään näitä jääsumuhaloja ja keinovalopilareita ja kaikkia yhtä lailla, mitä on tässä pitkin talvea nähty. Tässä on, tässä on niin mystisen tämmöinen keväinen fiilis tätä, kun on tässä helmikuun puolella äänitetty tätä, tätä jaksoa, niin oikein melkein kuulen purojen jo solisevan ja räystäiden tippuvan. Hyvä me palataan asiaan huhtikuussa, jolloin tosiaan sitten taivaalla tilastollisesti jälleen kerran näkyy eniten niitä haloilmiöitä ja mitä kaikkea siellä silloin voikaan nähdä. Me palataan asiaan huhtikuussa.